Ja tervetuloa rakkaat lapset uusimman videon pariin. Ja tota noin, niin tää on vähän tämä lyhyempi video, nimittäin tässä on selkeästi haettu tämmöstä huomiota, ja selkeästi haetaan myös kuuluisuutta ja julkisuutta omalle naamalle nimellä Joo, sori, oli pakko tehdä tämmönen video, ei sen kysynyt, että mikä pakko, koska omalla servua saa sanoa mitä huvittaa ja nauruhymiötä vähän perään. No hei, joo, sori, munkin oli pakko tehdä, video ja kertoa, että miksi tähän videoon on päästy. No, ensin käydään lävitte tätä tietysti kanavaa. Tämä on tämmöisellä vilpykkeen kanavalta löytyy täältä näin. Ja tosiaan täältä kun katsoo vähän tietoja, niin moi, on tämmöinen oulainen 19V Jäpikkä, joka tekee tämmöisiä tosi hassuja videoita tänne tosi hassulle kanavalle. Joo, on tosi hassun hauska kanava ja en uskois ikinä, että sä oot 19-vuotias, siis missä vitussa sun munat on, äijä? Ja miten tähän video vilpykkeen videoon oikein on sitten tultu ja tähän tilanteeseen on jouduttu? No, minäpä kerron. Nimittäin tämmöisen vilpykkeen kaltaisen nettikiusaajan kautta koulukiusaajan ö, takia olen joutunut tänne bännimään näitä sanoja. Täällä on kaikkia V-alkuista sanoista siitä eteenpäin, ja tota noin, niin Vilpykehän keksi eilen striimissä sitten oikein kirjoittaa nekrun sana kolmosella, eli n 3 kru ja tota noin, niin jouduin senkin sitten bännimään, koska ei ollut moderaattorita paikalla, hän control c ja control v hakkas tälleen näin. tähän tahtiin sanaa tonnen noin, tonnen noin, näin, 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 ihan sama tahti kuin se tälläkin hetkellä varmaan ajaa lapaansa kotona, ja tota noin, niin no ei mitään, jossain vaiheessa otin tämän puheeksi ja naureskelin sille, että hyvä, ootko oikein vittu keksinyt oikein niinku tavan kirjoittaa tota noin, niin oikein tätä nyt sitä n-sanaa sitten ja naureskelin sille, että vitun spede ja tota noin, niin nyt sitten hän on tehnyt tämmöisen, joo, sori, oli pakko tehdä video, oli pakko tehdä video, missä apina kirahvi n pommittaa States RPllä näin. Ja tota noin, niin, no, koska hän haluaa tästä selkeästi itselleen ja naamalleensa julkisuutta ja mainetta, nimittäin nettikiusaajana, niin mun on pakko nyt kysyä tässä vaiheessa vielä, että mitä hän pahaa mä ylipäätään sulle tehnyt, tai ylipäätään teille muillekin nettikiusaajille, mä vaan saatana pelaan omassa kotonani Ö, omalla maksamalla saatana serverillä jotain GTA, niin minkä takia te ette vaan voi painua vittuun sieltä mun chatista? Miksi te ette voi niin hankkia jotain harrastusta itteen tai mennä vaikka ulos, tai löytää edes yksi saatana ystävä tässä maailmassa, kenen kanssa voisit viettää aikaa, tai hommaa vaikka muija. Mutta ei, kun saatana aamulla neljä vie aikaa vielä mun chatissa. Nekry, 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 nekry. Ja sittenhän joku saatana video siitä vielä päälle, niin sori oli pakko tehdä tämmöinen video. Oikeasti hyvää uutta vuotta ja petäkää käteen!